Mä olen Jorma Puranen, valokuvataiteilija, ja mä aloitin niin kuin taiteen harjoittamisen tai harrastamisen ehkä jo lukioaikana. Mä olin kävin taidelukio Savonlinnassa 60-70-luvun vaihteessa, ja sen jälkeen mä menin opiskelemaan Helsingin yliopistoon taidehistoriaa ja arkeologiaa. Ja jotenkin jo aika kuitenkin opintojen alkuvaiheessa mä huomasin, että kuitenkin kiinnostus kuvataiteisiin ja kuvaan oli niin voimakas, että sitten lopulta mä päädyin itse asiassa aika lyhyen aikaa yliopisto-opintojen jälkeen päädyin opiskelemaan taideteollisen oppilaitokseen valokuvausta, josta mä valmistuin 78, ja siitä alkaen mä oon toiminut jonkin verran myös valokuvauksen opettajana taideteollisessa korkeakoulussa, mutta myös koko ajan tehdä niin omia projekteja. Että tällä hetkellä viimeiset, sanotaan, yli 20 vuotta mä olen työskennellyt pelkästään niin sanotusti vapaana taiteilijana. No ehkä voi olla, että mä olen aina ollut kiinnostunut historiasta. Eli tavallaan niin semmoinen valokuva on ihan erinomainen kuin dokumentaarinen. Lähtökohdaltaan kuitenkin se on niin lähellä todellisuutta ja todellisuuden tallentamista. Niin valokuva on ollut jotenkin semmoinen mulle hyvin luontainen niin kuin valinta näistä syistä johtuen. Ja voi olla, että ehkä 70-luvun alkupuolella valokuvassa oli jotenkin jossain määrin ehkä muodikasta, semmoinen uusi väline ja veti puolensa. Silloin dokumentaarinen valokuvas ja ehkä jossain määrin yhteiskunnallinen valokuvas oli kovassa huudossa. Ja jotenkin se tuntui aika luontevalta valinnalta. Mä hyvin pitkään itse asiassa työskentelin analogisen valokuvauksen parissa. Me käytiin filmiä ja perinteisiä valokuvamenetelmiä, mutta viimeiset ehkä 10-12 vuotta mä oon kyllä käyttänyt aika paljon digitaalista tekniikkaa. Että sitä ei ehkä voi mitenkään, ammatikseen työskentelevä ihminen ei voi väistää sitä. Ja sehän on erinomainen väline niin kuin kaikin tavoin, että se helpottaa monia työprosesseja. Ja puhtaasti, jos mä ajattelen vaikka kännykän käyttäjää, niin se on musta loistava väline. Että jos kännykät olisi sellaisia, että niissä olisi riittävän hyvä kuvalaatu, niin mä voin olla, että mä käyttäisin pelkästään niin kuin kännykkäkameraa, koska se on niin joustava. Ja silloin mä huomaan, että myöskin niin kun mä käytän vanhaikaista filmikameraa, niin tästä määrän vähyydestä johtuen mä keskityn siihen kuvan ottamisen hetkeen ihan toisella tavalla. Mä tarkkailen ympäristöä, mä kuuntelen linnun laulua ja meren aaltoja ja tavallaan mun kokonaisvaltainen kokemus siitä maiseman kuvaamista sillä hetkellä luonnosta on paljon rikkaampi. Eli toisaalta, jos mä haluan keskittyä oikeasti johonkin tekemiseen, niin silloin ehkä kannattaa käyttää vanhaikaista filmikameraa. No sanotaan viimeisen ehkä 20-30 vuoden aikana erilaiset maisemaan liittyvät projektit on olleet mulle hyvin läheisiä. Voisi sanoa, että ehkä maisema ja potretti, semmoista kaksi kuvataiteen klassista perinteistä kategoriaa tai kuvatyyppiä, niin niiden parissa mä työskentelen edelleenkin. Maisema on mulle semmoinen, niin kuin, se on myös niin kuin hyvä tekosyy, että mä voin mennä sellaisiin paikkoihin, joista mä pidän, jos mä voin niin kuin vapaasti vaeltaa ja liikkua. Eli tavallaan se valokuvaaminenkin, joskus niin kuin mä voin ajatella, että valokuvaaminen on pelkkä tekosyy tai alibi sille, että mä voin harrastaa jotain mieluisia asioita kuin erilaisissa maisemapaikoissa olemista. Ehkä yksi sellainen kokemus, jonka mä muistan, oli mä olin vuonna 1999. Vuonna 1999 mä olin Itä-Grönlannissa ammassallekin pienessä kaupungissa tai kylässä, miten se ottaa. Ja mulla oli vuokrattu asunto semmoisen pienen mäen laelta, ja sen talon piti kulkea semmoisen laakson kautta, jossa paikalliset, se oli kesäaika, ja paikalliset piti vetokoiria. Sunnuntai-aamuisin, kun oli Jumalan palvelus, niin, ja kirkon kelloja soitettiin, niin koirien kuulaisti jotenkin se reagoi niin kirkon kelloihin niin, että ne koirat alkoi niin yhdessä suusta ulvomaan niin kuin 300 vetokoiraa ulvoa kohti taivasta, ja se oli aika häkellyttävä. Itse asiassa mun työskentelystä nykypäivänä hyvin iso osa on arkistolähtöistä. Mä käytän olemassa olevia ja muiden ihmisten ehkä historiallisia 100 vuotta tai vanhempiakin kuvia lähtökohtana, ja pohdin niitä ja teen teoksia niiden pohjalta. Se on totta, että jotenkin mä kokeen aina, että jos mä aloitan jonkun uuden projektin, niin mä koen, että mun on tarpeen yrittää ymmärtää sitä kohdetta, minkä parissa mä työskentelen, että mun täytyy yrittää, jos mä katson vaikka Lapista otettuja vanhoja historiallisia kuvia tai jotain sen kaltaista, niin mä yritän ymmärtää, että millaista niiden ihmisten elämä oli silloin aikoina. Mä oon ensimmäisen kerran käynyt Lapissa
ehkä parikymmenvuotiaana. Aivan kun mä olin juuri aloittanut opinnot Helsingissä. Ja ehkä se syy oli se, että mun isäni 30-luvulla ennen toista maailmansotaa työskenteli Petsamossa, joka oli Suomen pohjoisin satama. Mutta edelleen niin tavallaan se, että jos on harrastanut jotain asiaa 30 vuotta, 40 vuotta, niin se on, siitä tulee niin osa sun omaa elämää ja sun omaa identiteettiä. Ja sillä tavalla pohjoinen maisema ja pohjoiset asiat on minussa, niin kuin, eikä niitä saa pesemälläkään pois. No ehkä mä voisin jonkun opastuksen sanan tai ohjeistuksen antaa, niin kuin, että kun, mitä tahansa, että ajatteletteko näistä töistä? Nämä on kuitenkin jokainen kuva on niin kuin vapaa tulkinnolla, että se mitä minä olen ajatellut ja pitänyt keskeinen siinä kuvassa, se ei välttämättä aina välity katsojalla, tai kun katsojat tarkkailevat kuvia, niillä tulee ihan muita ajatuksia. Se on ihan paikallaan. Ei mitään yhtä lukutapaa eikä ohjetta voi olla. Että ihmiset on vapaita pohtimaan niissä, mutta ehkä noin yleisemmin voisi ajatella sitä, että kun tästä näyttelystä lähtee, niin oppilaat menee kuka mihin mielekin paikkakunnille, niin voisi katsoa, jokainen voisi niin miettiä sitä omita ympäristöä, niin, että tutkimusmatkailija ei tarvitse välttämättä matkustaa tuhansia kilometriä. Usein se, mikä on eksoottista ja mielenkiintoista, ei ole siellä tuhannen kilometrin päässä, vaan saattaa olla omien jalkojen alla.